Kiitoksia. Erittäin paljon kiitoksia. Se oli virkistävää kuin valkosipuli aamutuimaa. Siis se oli tosi kiva. Niin, että jos joku erehtyi luulemaan, että kanava vaihtui siinä mainosta aikana, niin kyllä edelleen ollaan täällä Pasilassa ja musiikki oli venäläistä, kuten tunnistitte. Ja orkesterin nimi oli? Shaikabalalaika. Hyvä. Ja solistin nimi oli? Heli Kosto. Näin se lähtee. Ja täällä on hyvin monenlaista soittopeliä. Eli voisitteko te kertoa ihan tuolta järjestyksessä, mitä te... Toi on balalaikka. Mikä balalaikka? Se on lähinnä prima balalaikka. Prima balalaikka. Lähdetään puhua toista päin, kun kuvat sopii paremmin. Toi kaikkein pienin balalaikka tuolla. Toi pieni. Sieltä se löytyy pikkuhiljaa kuviin. Kontra balalaikka. Eli se on bassu balalaikka. Kontra. Kontra nimenomaan. Ja sitten kun siitä mennään eteenpäin, niin... No sitten sirmakka. Selvä. Ja sitten kun taas pikkasen mennään eteenpäin. Sitten on nämä vähän eksoottisemmat domrat. Anteeksi? Domra. Domra. Joo. Domra. Pyöreä kaikukopponen kolmikielinen plektraa. Minkälainen siitä yksistään lähtee ääni? Ääni näyt. Tota väitetään mandoliinin kaltaiseksi soittimeksi. Hyvin usein erehdytään. Se on kyllä ihan oma. Eri viritys. Se on aika söpö instrumentti. Joo. Sitä on helppo soittaa kylmässä, kun siitä tulee se vibraatto valmiiksi täällä. Joo, ja jännitys. Aivan joo. Ja mitä sitten kun mentiin eteenpäin, niin siellä on... Ja sitten siellä oli se Alttopalalaikka ja sitten ihan viimeisenä kuvassa. Prima. Selvä. Sitten soitetaan sormella. Joo, se on ero. Näitä soitetaan plektralla ja noita soitetaan sormella. Tota soitetaan kengänpohjalla. No nyt niin, sen verran selvitetään vielä, että se plektra, niin onko kellään mukana plektra? Ei taida olla kellään. On tässä kädessä. Tältä näyttää plektra. Kun ja minä kun mietin, että se on hyvin pitkä kynsi olla. En ole pitkäkyntinen. Mikä on yhtyön tarina? Milloin perustettiin yhtyö ja kuinka lähti liikkeelle tämä yhtyö? Noin 5 vuotta sitten lähdettiin. Osa meistä kuuluu HB on Helsingin balalaikkaorkesteri. Siitä lähdettiin liikkeelle. Mut ne pongas Portaan ja Ruokalasta. Ihan totta, no mitä se teet Portaan ja Ruokalassa? Meitä on 3 venäjänkielen opiskelijaa. Joo. Puhutteko te venäjää siellä Ruokalassa? No en muista juuri sitä. Vai lauloitteko te Ruokalassa? Ei sitäkään. Musta tuntuu, että pojat on jossakin bileissä kuullut todennäköisesti. Vaikka mä kyllä hyvin periaatteellisesti olin vaiti vielä silloin 5 vuotta sitten. Että kylpyhuoneessa lähinnä laulelin. Mutta en tiedä. He ovat kuulleet kylpyhuoneesta. Todennäköisesti sitten jossakin tällaisessa paikassa, mutta joka tapauksessa. Ja sitten sen jälkeen yhdessä lähditte harjoittelemaan. Joo. Ensimmäinen keikka oli Reinvalin instituutissa yliopistossa. Onko yhtään keikkaa ollut muuten tuon naapuriin, itänaapuriin, Venäjällä? Joitakin, joo. Mieleenpainuvin oli tällainen iso festivaali Volgalla. Aha. Moskovasta Jaroslavi Rybinskiin jokilaivalla ja takaisin. No mitä he pitivät, kun he kuulivat teitä? Täytyy sanoa, että ne pitivät meistä, koska meillä on jollakin tavalla erilainen soittotyyli kuin heikäläisillä. Se on aika akateemista Venäjällä tämä balalaikkamusiikki. Mikä on, mutta tämä oli mielenkiintoista. Miten niin erilainen ote? Siis onko suomalaisella rehvakkaampi ote? Mä otan sen renkuttajia. Miten se, laulatko sinä karjalaa myöskin? Joo, joitakin biisejä. Mutta täytyy myöntää, että mä en osaa puhua karjalaa. Päinvastoin kuin Venäjää mä siis hallitsen ihan muutenkin. Se on ihan semmoista imitointia. Eli vaan. Minkälaista karjalaa laulat? Itä-Karjalaa kai. En minä nyt oikein tunne niitä Karjalan murteita, mutta kuitenkin mie ja sie kuitenkin. Mistä tämmöiset soittimet löytyy, vaikka ne pitänyt itse rakentaa? Ainakin tämä, joka on melkein purjeveneen kölin kokoinen keksitty, niin se on aika hankala löytää mistään paikallisesta musiikkikaupasta meiltä Suomesta. Kyllä nämä on kaikki Venäjältä nämä on lähtöisiä. Teetettyjä soittimia. Näistä suurin osa nyt teetetty Pietarissa. Aha. Siellä täytyy käydä aina tilaamassa soittimia. Soitatteko te balalaikalla kaikenlaisia kappaleita? Kyllä. Siis myöskin niinku klassista? Kyllä. No joo, joitakin biisejä. Tietysti kyllä meidän ohjelmista suurimmaksi on kansanmusiikkia ja vanhoja iskelmiä. Nyt ihan tähän loppuun musiikkia. Just oli puhetta siitä. Ihan tähän loppuun tämä kappale, minkä vielä ehditte esittää, tai ainakin osa siitä. Niin onko siinä suomenkielistä laulua? Ystäväni? Ei. Myös tulee venäjäksi kyllä nyt valitettavasti, no mutta meitä löytyy suomenkielisessä. Se laulu kertoo ystävyydestä. Se kertoo ystävyydestä, joo. Ja tää on venäläistä jatsia 30 vuotta. Selvä, mielenkiintoista. Nyt kuulolle vaan. Niin. Olkaa hyvä. Kiitos. Когда прости, и нежным взглядом ласкаешь ты меня, мой друг,
необычайным цветным узором землю и мир вспыхивают вновь. Веселят час и буря разлуки, готов велик с тобой всегда. Давай пожмем друг другу руки и в дальний путь на долгие года. Мы так близки, что слов не нужно, чтоб повторять друг другу вновь, что наша нежность и наша дружба сильнее страсть и больше, чем любовь. И сильно час придет нам снова, вернешься ты, и вот тогда, тогда дадим